Se on moro kaikille. Toivottavasti sulla on hyvä päivä. Jos se ei oo, niin se tulee kyllä paranee. Nimittäin sä tuut ihan näiden minuuttien aikana oppimaan Ilmarabonan, Airabona, ihan miten sä se haluat sanoa. Tuossa äsken näitte muutaman erilaisen variaation, että miten se voi tehdä. Mut nyt mä aion selittää teille, että miten sitä kannattaa lähteä treenaamaan. Yes. Mä suosittelen lähteä opettelemaan tätä Ilmarabonaa silleen, että otatte pallon käteen, heitätte sen sivulle ja koitatte yhden pompun kautta osua siihen. Eli jos te olette oikeajalkaisia, että tuutte osumaan siihen palloon oikealla jalalla, silloin te heitätte sen vasemmalle puolelle, koska silloin se on paljon luonnollisempi se osuma. Eli tähän malliin. Siitä se lähtee. Kun te lähdette treenaatte, niin pitäkää mielessä, että sitä voimaa tärkeämpää on se oikeanlainen osuma. Te tuutte huomaamaan, että se ei aina ole tärkeintä, että osutte mahdollisimman kovaa siihen palloon, vaan joskus pienelläkin voimalla saattaa lähteä tosi hyvä veto, jos se osuu oikein. Okei, nyt korvat tarkkana, tulee tosi tärkeä pointti tämän treenaamiseen. Eli kun te lähdette vetää, teidän rintamasuunnan täytyy olla tuonne sivulle päin, eikä tuonne maaliin päin. Eli vaikka maali on tuolla, silti mä oon näin päin, ihan siihen asti kunnes mä osun palloon. Silloin automaattisesti kroppa kääntyy vähän, mutta siis se näyttää täältä. Tämä Rabona on kanssa semmonen potkutekniikka, että tämän oppimisessa saattaa kestää tosi kauan. Mäkin oon treenannut tätä vuosia ja nyt mä vasta niinku osaan tän aika hyvin. Et ei kannata lannistua, jos se aluksi onnistuu. Mutta ei myöskään kannata treenata tätä ihan hirveästi, koska tästä tosi helposti rasittuu polvi, kun se osuu tänne toisen jalan taakse. Joten siinä saattaa loukkaantua, jos se treenaa tätä liikaa. Et silloin tällöin sopivasti treenaatte, niin jossain vaiheessa se rupeaa onnistumaan. Okei, nyt vielä kolme tärkeää pointtia. Ensimmäinen, kun sä vedät, pidä se tukijalka maassa koko sen suorituksen ajan, silloin saat siihen eniten voimaa. Toinen juttu, osu palloon näillä nauhoilla eli jalan keskikohdalla, silloin tulee paras osuma. Kolmas pointti, jalan saatto, eli mä suosittelen vetämään niin sanotusti pallon läpi, silloin tulee kans enemmän voimaa. Ei se mene maali. Okei, musta tuntuu, että tässä oli nyt kaikki tälle päivälle. Jos on jotain kysyttävää, heittäkää tonne kommentteihin, voi vastailla siellä. Jos tykkäsitte, niin laittakaa peukkuu, kommentoikaa muutenkin, tilatkaa kanavaa ja myös jakakaa tää teidän kavereiden kanssa, niin silloin kaikki voi oppia tätä tempu. Mut ei siinä mitään, mennään ensi kerralla, morjes!